Mulle tuli varoitusteksti. Kokous on alkanut. Joo, no niin. Elikkä aloitellaan. Toivottavasti kaikki on linjoilla ja kuulee ja koittakaa ilmoitella, jos ei kuulu mitään. Elikkä urakkalaskentavaiheessa maalämpöhankkeessa. Lähdetään kelaamaan dioja läpi. Ja mien Ville saakkaa vaihdettua diaa. No, minä vaihdan sitten. No niin, hyvä, kiitos Ville. Joo, minä olen Tommi Karhu, minä olen projektipäällikkö konsulttitoimisto Enersyksellä. Koulutustausta minulla on LV-insinööristä ja energiatekniikan tutkinnosta. 3 vuotta kokemusta puhtaasti maalämmöstä ja sitä ennen tehty LVI-suunnittelua. Mietin noita suuria kohteita, maalämpösuunnittelua ja konsultointia. Ja sitten meillä on mukana myös Ville ja Ville voi esitellä itsensä. Joo, huomenta vaan kaikille. Ville Lehtevä, suunnittelupäällikkö Rotec Oy:llä. Koulutukselta energia- ja ympäristötekniikan insinööri. Pääaineena oli energian tuotanto. Ja, opintojen kautta tähän maalämmöstä ei paljon kyllä kokemusta voi saada, mutta Rotecin kautta 4 vuotta niin kokemusta maalämmöstä ja semmoinen kevyet 250 toteutunutta suunnittelukohdetta ympäri Suomea, että ihan Hangosta Kilpisjärvelle. Kokemusta jonkin verran on. Meillä on tuo question and answers, eli Q&A-osio, eli sinne saa tämänkin esityksen aikana pistää kysymyksiä, jos niitä tulee mieleen, ja sitten esityksen lopussa niin pyritään niihin vastaamaan. Lähdetään liikkeelle. Joo. Käydään nopeat perusasiat maalämmöstä, mitä se käytännössä on, niin puhutaan kaikki samasta asiasta, eli maalämpöhän on kallioperässä olevaa energiaa. Ja tuossa meillä on kuvassa maalämpökaivo, eli kallioon porataan reikä ja sinne reikään upotetaan tuommoinen U-kollektori ja siellä kiertää sitten nestettä. Ja sitten se neste ottaa sieltä kallioperäistä lämpöä ja sitten se sieltä menee lämpöpumpulle. Ja voi tosiaan toteuttaa niin pieniä kuin suurinkin kiinteistöihin näitä, että isoissa kiinteissä on sitten enempi tai syvempiä kaivoja kuin jossain omakotitalossa. Esimerkiksi tyypillinen kaivo on varmaan joku 350-400 metriä, mutta on sitten syvempiäkin, että 600 metrisiä alkaa olla aika, ei nyt normaali, mutta ei niin outo tapaus enää maailmalla ja siitä sitten vielä syvempiäkin on tehty kyllä. Mennään vaan seuraavaan. Ja maalämpöpumppu, siinä on toimintaperiaate, eli meillähän aina nämä parina toimii tämä kaivo ja pumppu, ja lämpöpumpun sisällä on aina kompressori ja lauhdutin ja paisuntoventtiili sekä höyrystin. Ja tämän avulla sitten saadaan korotettua kylmäaineen painetta ja sitä myötä saadaan nostettua lämpötilaa, että meillähän tuo tuonne höyrystimelle tuleva lämpötila on hyvinkin matala sieltä maalämpökaivoista, että se on jotain, sanotaan, että maks 10 astetta heti kun laitos käynnistetään ja siitä lähtee sitten laskee pikkuhiljaa käyttöikänsä päähän sinne, minne ollaan mitoitettukaan. Ja sitten saadaan tuon kompressorin avulla pumpattua sinne vaikka 60 asteeseen käyttöveden tarpeisiin ja 50 asteeseen vaikka lämmityksen tarpeisiin. Ja taisi tämä nyt puheenaihe tänään näiden urokointi. Ja miksi tämä maalämpö nyt on niin tapetilla, niin meillähän on takana tämmöinen energiakriisi, jonka takia ollaan totuttu siihen, että energiahintojen rajut heilahtelut on aiheuttanut aika isojakin laskuja ja maalämmön saadaan omavaraisuutta kasvatettua, joka antaa sitten suojaa näille hintojen nousuilta. Maalämpö mahdollistaa myöskin täysin hiilineutraalin lämmöntuotannon, joka auttaa kaikissa ilmastotavoitteissa. Lisäksi lämpöpumpputekniikka on jo todistetusti toimiva ja kaivokenttä on pitkäikäinen, eli siinä ei sillä tavalla mitenkään isoja riskejä. Takaisinmaksuaika on kohtuullinen tälläkin hetkellä, vaikka tukia on huonosti saatavilla. Toivotaan tietenkin, että jonkinlaisia tukia tulee myös jatkossa olemaan, että nythän se ARA-tuki on poistunut tuossa
hieman yli vuosi sitten, mutta ehkä tämmöisiä porkkanoita vielä tulee jatkossa. Sitten tietenkin että voidaan maalämmöllä tuottaa sitä lämmitystä, mutta myöskin viilennystä ja jäähdytystä, ja sehän niin kuin antaa helpotusta tähän kuumeneviin kesiin, eli ilmastonmuutoshan siellä taustalla sitten vaikuttaa tuohon maapallon keskilämpötilan nousuun, ja tämä sitten antaa semmoista tulevaisuudelle hieman turvaa myöskin jäähdyksen osalta. Ja tietenkin omavaraisuus on tämmöinen kansallinen huoltovarmuus, eli vaikka kävisikin jotain ikävästi sitten kaukolämmölle tai että ei pystytä tuottamaan sitä, niin sähköä nyt yleisesti ottaen saadaan kuitenkin. Tässä on hieman Suomen lämpöpumppuyhdistyksen keräämää dataa lämpöpumppuinvestoinneista. Eli tässä nyt nähdään vihreällä palkilla on maalämpöinvestoinnit, ja ne nyt kattaa suurin piirtein viimeisenä vuosina niin 50% noista vuosittaisista investoinnista. Ja tässä nyt hyvin nähdään myös se 2021-2022 energiakriisin aiheuttama sen piikin, joka sitten tavallaan loi sellaista epäorgaanista kasvua alalle, mutta nyt sitten ollaan palauduttu enemmän tai vähemmän tuohon normaaliin kasvuvauhtiin, eli odotetaan, että lähdetään taas tuommoiseen pieneen uuteen nousuun. Sitten jos siirrytään siihen varsinaiseen aiheeseen, eli maalämpöhankkeeseen, niin missä Tommi kaikki yleisesti lähtee tai pitäisi lähteä liikkeelle? Joo, tämähän pitäisi just herätä semmoista kiinnostusta näihin kustannussäästöihin ja vihreää energiaa tai sen ostoenergian alentamiseen. Herää sillä kiinteistöomistajalla tai esimerkiksi SOY-hallituksella, eli tämmöistä voi suunnitella joko uuteen rakennukseen tai vanhaan rakennukseen, ja etenkin näissä olemassa olevissa rakennuksissa, vaikka esimerkiksi SO-kiinteistöissä tai miksei jossain teollisuuskiinteistöissäkin tai toimistokiinteistöissä, niin siinä on aluksi hyvä selvitellä, että minkälaiset energiaratkaisut on oikeasti mahdollisia sille kiinteistölle, että vaikka maalämpöä pystytään hyvin paljonkin niin kuin hyödyntämään Suomessa, ja Suomessa on tosi hyvä kallioperä maalämmön hyödyntämiseen, niin voi olla rajoittavia tekijöitä, miksi se ei välttämättä ole se maalämpö just paras ratkaisu. Ja tähän on tämmöinen maalämpö- tai energiaselvitys on hyvä työkalu kiinteistöomistolle, eli konsulttitoimisto tyypillisesti tekee tämmöisen maalämpö- tai energiaselvityksen, ja maalämpöselvitys on semmoinen, että siinä vaiheessa, kun aletaan sitä tekemään, niin yleisesti tiedetään jo, että se on mahdollista, että siellä ei ole esimerkiksi niin kuin maaperän suhteen mitään maanalaisia rakenteita tai vastaavia pohjavesialueita, mitkä voisi haitata sitä tekemistä, niin sitten tehdään tuo maalämpöselvitys, mutta sitten jos esimerkiksi halutaan tutkia vähän se, että mikä voisi olla mahdollinen muu energiamuoto, niin sitten tämmöinen energiaselvitys on hyvä, millä voidaan tutkia myös muita energiavaihtoehtoja ja peilata sitä koko elinkaaren aikaista kustannusta sille järjestelmälle, mikä olisi just hyvä sille kiinteistölle. Ja nämä selvitykset on yleensä hieman kevyempiä, että siinä ei varsinaisesti vielä suunnitella mitään, vaan katsotaan vaan, että se on teknisesti ja taloudellisesti toteutettavissa se kohde. Ja sen selvityksen tarkoituksena on just sitä saa tukea sille päätöksentekoa, että ennen kuin tähän mitään laajempia suunnitelmia tai esimerkiksi sitä urakkalaskentavaihetta vielä aloitellaan, niin nämä selvitykset on tosi hyviä työkaluja. Etenkin kun se tekee niin kuin osaava konsultti, niin siitä saa tosi hyvä lopputulos ja sillä selvityksellä päästään hyvinkin pitkälle. Ja vielä painettaisin, että tässä niin kuin alkuaskeleilla niin se voi määrää sen koko loppuprojektin kulun sitten, että minkälaista laitteistoa sinne käyvää suunnittelemaan ja että saadaan esimerkiksi takaisin maksut, jos on semmoista kiinnostusta, että saadaan se takaisin maksu oikeille haitareille heti alussa ja ollaan heti alussa niin kuin oikealla raiteella, niin ei tule kenellekään harmituksia taikka turhaa työtä siinä varsinaisessa urakkalaskentavaiheessa, ettei hinnat pompahakkaa yhtäkkiä kaksinkertaiseksi. Joo, tähän hankintaan. Joo, tässä oli tämmöinen nosto tuolta Ismo Tuuliaiselta, että yli 60% maalämpöjärjestelmän häiriöistä johtuu suunnittelun virheistä tai puutteellisista lähtötiedoista, niin tämä on juurikin sitä, että
jos suunnitteluvaiheessa mennään vähän vihkoon, niin se ollaan sitten se koko loppuprojekti ja mahdollisesti loppuelinkaarikin vähän vihkoissa, ja siellä voisi tulla mittavia kustannuksia, ja pahimmassa tapauksessa nämä kustannukset ei vielä niin takueella tule ilmi, vaan ne tulee jossain 5-10 vuoden päästä ilmi, että siellä alkaa vaikka maalämpöpumppujen kompressorit hajoamaan tai maakenttä on mitoitettu väärin, että sieltä hörpitääkin aivan liian paljon energiaa, ja sitten se on tosi ikävä, kun kaikki takuut on loppunut ja ollaan metsässä sitä varten. Se tai siis sen takia. Joo, ja tässä ollaan nyt tässä on yhteensä 4 kohtaa, käydään vaan tälleen kohta kohdalta nämä tämmöisiä kriittisiä tekijöitä, mitä tässä urakkalaskentavaiheessa pitää ottaa huomioon. Eli se suunnittelu, sehän on hyvä panostaa laadukkaaseen suunnitteluun, että siellä voi olla muun muassa tehon yli- tai alimitoitusta, voi heikentää hyötysuhdetta, ja myös niin kun puhutaan yleensä tehomitoituksesta, niin tässä on nyt tarkoitettu niin lämpöpumppupuolta. Ja se voi myös tarkoittaa, että koska lämpöpumppupuoli määrää myös paljon sitä kaivokenttäpuolta ja myös toistepäin totta kai, niin siellä voi olla niin laitehankinnat voi olla tosi paljon mittavempi, että jos laitetaan yksi tämmöinen kiinteistölämpöpumppu vaikka liikaa, niin se on kuitenkin 20 tonnia ylimääräistä rahaa on mennyt siinä hukkaa, tai sitten ollaan ammuttu yli jossain sähkökattilan tehoissa, mikä ampuu sitten taas sähköliittymää isommaksi, voi ampua turhaa. Että nämä on tämmöisiä, mitkä voi mennä virheen puolelle tässä tehon puolella. Ja totta kai sitten taas, kun lämpöpumpun teho määrittelee sitä virtaamaan sinne kaivokentälle, niin sitä kautta voi tulla, jos ollaan tehota, mutta yli, niin meillä on niin aivan liian löysä kaivokenttä virtausteknisesti, ja siellä on taas rahoja, että joku voisi sanoa, että jos menee turvallisen puolella, niin sitä ei jää kiinni ainakin, mutta sitten kun niitä pikkupuroja alkaa olla kymmenkunta, niin se on aika merkittävä kustannusvaikutus siinä koko projektissa sitten. Ja sitten jos on alimitoitettua kenttää, niin se niin kuin sanoinkin jäähtyy, ja nuo suunnittelupuutteita mainitsinkin tuossa noin, että ne voi aiheuttaa lisälaskuja tai muita ongelmia hankkeen edetessä, eli suunnitelman puutteita voi olla myös sille, että siellä ei ole kaikkea komponentteja speksattu tai automaatiota ei ole speksattu kunnolla tai niin kuin urakoitsijoiden vastuuta, niin sieltä voi tulla lisälaskuja, mistä kukaan ei pidä. Ja tuo urakkapyyntömateriaali, tämä on tässä ei tarkoita niin urakkalaskentasuunnitelmia, vaan jos pyydetään urakkailta tai urakoitsijalta, niin sitä pitäisi niin lähettää totta kai urakoitsijalle ne hyvät ja laadukkaat suunnitelmat, mutta myös semmoinen urakkapyyntömateriaali, missä ollaan kaikki tämmöiset vastuunjaot sovittu. Ja sitten jos näitä vastuunjakoja on niin puutteellisia tai epäselviä, niin urakoitsijalla on aina oikeus tulkita sen halvemman mukaan, jos ei ole semmoista hyvää pätevyysjärjestystä niissä asiakirjoissa, niin se voi ylimääräisiä kustannuseriä, pahimmassa tapauksessa riitatilanteitakin aiheuttaa, mitkä on aina ikäviä tilanteita sitten jälkikäteen puida. Ja sitten jos se urakkapyyntömateriaali on jotenkin epäselvä, niin ne saadut tarjoukset eivät välttämättä ole sit vertailukelpoisia, mikä tarkoittaa sitä, että se voit saada 5, jos se pyydät vaikka 5 urakoitsijalta tarjouksen, jos sulla se urakkapyyntömateriaalissa on epäselvyyksiä, niin saat 5 hyvin erilaista tarjousta, mutta sitten voi vaikka näyttää, että joku saattaa olla halvin vaihtoehto siitä, mutta kun sä käyt kollaamaan sitä läpi, niin sitten paljastuukin, että tämä urakoitsija on tulkinnutkin tämän asian aivan toisella tavalla kuin toinen, ja siellä voi olla isoja kustannuseroja, eli halvin ei välttämättä olekaan se halvin sitten. Jo tuossa kilpailutusvaiheessa, eli kilpailutusta tekee yleensä joku hankintahenkilö tai sitten konsultti, tai pienimmissä tapauksissa voi tällä ihan taloyhtiö itsekin tehdä tätä kilpailusta, mutta tässä pitää huomioida tätä lisätyöhinnastoa ja optioiden vaikutusta siihen todelliseen hintaan, eli joillakin
urakoitsijalla voi olla vaikka annettu se perushinta, voi olla, sanotaan vaikka jos se olisi vaikka 200 tonnia, mutta sitten siellä on jotkut tietyt asiat, voi olla siellä lisähinnoissa vähän niin kuin ei piilotettu, mutta se on heidän tapa esittää se. Ja jos ne missaa sieltä, niin sitten sinne tulee taas niitä lisätöitä, voi tulla mitä ei ole osattu odottaa, ja ne voi tulla sitten yllätyksenä, ja yllätykset ei ole mukavia. Ja näitä epäselvyyksiä on tarkoitus tuommoisen selontekoneuvotteluiden avulla puida läpi, eli selontekoneuvottelu tarkoittaa sitä, että jos olet vaikka kilpailuttanut 5 urakoitsijaa ja sanotaan, että 3 niistä miellyttää sinun silmään, niin käyt niiden kanssa vaikka ihan Teamsissa läpi, että hei, mitä tämä tarjous sisältää ja mitä tämä ei sisällä. Ja jos on kysymyksiä puolin tai toisin, niin se voi siinä vaiheessa käydä, että siinä saa semmoisella 1-2 työllä hyvin paljon selvyyttä tilaajan ja urakoitsijan välillä. Ja tosiaan pitää se hankkeen kokonaisuus hahmottaa, ei pelkästään sitä hintalappua, että pitää myös ymmärtää, että miten se saadaan se laitos sitten sen koko käyttöikänsä ajan niin kuin hyvin toimivaksi. Siellä pysyy hyötysuhteet hyvänä ja huollot onnistuu. Se on sellainen asia, mitä ehkä ei niin kuin huomioi tarpeeksi minun mielestä, että laitteet pitää olla huollettavissa. Että se on kuitenkin, jos kaivokenttää kestää hyvin kauan, mutta sitten tietysti kaikki tekniset laitteet, niin kuin lämpöpumput ja kiertovesipumput ja kaikki, mihin menee vähänkin sähköä, niin niillä on kuitenkin se käyttöikä siellä 15-20 vuotta. Niin niiden huolto pitää varmistaa. Ja viimeisenä tähän ollaan nostettu tämä valvonta. On ollut itse jossain projekteissa mukana, missä tuntuu, että valvoja hyppää mukaan vähän siinä vaiheessa, kun urakointi alkaa vaikka työmaalla. Ja mun mielestä se on vähän liian niin kuin myöhään, että sen valvojan olisi hyvä olla ihan niin kuin se suunnittelussa asti jo. Ja sitten tästä niin kuin urakkapyytömateriaalin tekemisestä tänne kilpailutukseen ja sitten tänne työmaalle asti mukana siinä projektissa, niin se tietää kaikki, mitä siellä on taustalla tapahtunut ja mitä pitää huomioida sitten siinä itse urakointivaiheessa. Esimerkiksi nämä selontekoneuvottelut, niin täällä olisi hyvä, että olisi tämä sama valvoja mukana sielläkin, niin ei mene semmoista suusta korvaan tietoa, mikä saattaa mennä joillakin ohi. Ja tosiaan valvojan tehtävä on vahtia tilaajan etua. Tilaajan etu niin sisältää myös tuon laitoksen elinkaarin aikaisen toiminnan. Eli ei työmaalla sitten hyväksytä mitään semmoisia, mitkä vois vaarantaa sitä elinkaaren aikaista toimintaa tämmöisessä lämpöpumppu kautta maalämpöjärjestelmässä. Joo, tässä oli projektin vaiheita vähän tälleen kertauksenomaisesti jopa nyt, mitä aikaisemmin suullisesti puhunkin. Eli alkaa tuosta esiselvityksestä ja sieltä saadaan semmoinen niin kuin perusteltu investointi sille kyseiselle kiinteistölle. Ja tähän nyt juuri kuten aikaisemminkin sanoin, että tämä toimii sen tilaajan tukena siinä päätöksessä ja että saadaan jotain semmoista niin kuin dataa perustavaa tietoa. Eli vaikka me täällä hehkutamme maalämpöä, niin olisi hyvä aina laskea läpi, että minkä takia se maalämpö on hyvä just tähän kiinteistöön ja mikä just tähän kyseiseen kiinteistöön on se hyvä järjestelmäkokonaisuus. Ja sen tosiaan pitäisi olla selvitysvaiheen sen verran luotettava, että sen perusteella pystytään tehdä se päätös sen hankkeen etenemisen kannalta. Eli siellä toisaalta pitää huomioida kaikki, mikä liittyy siihen maalämpöön ja kaikki nämä sähköliittymän korotukset ja tämmöiset, niin pitää osata ottaa huomioon täällä esiselvitysvaiheessa, että ollaan oikealla raiteella heti siinä projektin alussa. Ja sitten tulee tuo sopiva järjestelmä ja urakkamuodon valinta, eli jos me ollaan tuossa esiselvityksessä vaikka erilaisia järjestelmiä vähän pohdittu, että millä voitaisiin lähteä, niin tässä vaiheessa sitten lyövää lukkoa, että okei, tämä vaikuttaa hyvältä tämän elinkaariaikaisen ajattelun kannalta, mennään tällä näin, ja sitten voidaan miettiä sitä urakkamuotoa vähän sen jälkeen, että minkälainen urakkamuoto tähän just kyseiseen projektiin olisi hyvä. Meillä tulee noista urakkamuodoista vähän lisää tuossa myöhemmin, että
Joo. Ja sitten siirrytään tuohon urakkalaskentasuunnittelu- ja kilpailutusmateriaaliin. Eli sitten kun ollaan valittu, minkälaisilla lähtötiedoilla lähdetään tekemään sitä, mikä on se urakkamuoto, niin ne vaikuttaa sitten, minkälaisen suunnittelu- ja kilpailusmateriaalin sitä tehdään. Eli tarkoittaa, että jos puhutaan vaikka SOY-kohteista, saneerauskohteista, niin siellä on niin 2 tyypillistä vaihtoehtoa, että pyydetään semmoinen KVR-urakka tai sitten semmoinen eriteltyä urakkaa. Eli tarkoittaa KVR-urakka, että soitetaan urakoitsijalle ja urakoitsija hoitaa suunnittelun ja lupa-asiat ja kaikki yhden urakoitsijan takaa. Ja se vaikuttaa sitten taas tuohon niin urakkalaskennan Se tarkoittaa, että me säästetään vähän rahaa urakkalaskennan mutta se ei ole välttämättä taas kokonaisuuden kannalta niin hyvä, koska sieltä voi ihan kaikki asioita määritellä sitten sinne materiaaliin. Tai periaatteessa pystyt, mutta se on tosi vaikea ja se menee sitten periaatteessa sinne raskaamman suunnittelun puolelle. Mutta mikähän ei estä, että sitä raskaampaa suunnittelua tehdään, että se voi olla niin halvempi pitkällä aikavälillä ja saadaan sitä ainakin sitä, mitä halutaan siihen kyseiseen projektiin. Mutta mikä tahansa se urakkamuoto on, niin tarvitaan aina sitä urakkalaskentavaiheen suunnittelua ja kilpailutusmateriaaleja. Tämä liittyy just siihen, että saadaan ne vertailukykyiset tarjoukset eri urakoitsijoilta. Ja sitten tämä kilpailutus on tämä meidän viimeinen vaihe ennen varsinaista urakkaa, eli tyypillisesti mitä itsekin näitä on tehnyt näitä kilpailutushommia, niin on tuo 3-5 toimittajaa, niillä saadaan semmoinen, että jos joku ampuu yli tai joku ampuu ali, niin saadaan ne sieltä selville. Tällä hetkellä kilpailutus on semmoista, että kaikki hinnat on hyvin lähellä toisia, koska markkinatilanne on mitä on. Ja tämän kilpailutuksen voi tosiaan hoitaa ulkopuolinen konsultti, kiinteistömanageri, isännöitsijä, SOY-kohteissa, jos on oikein joku hallituksen jäsen on tosi tomera ja tietävä vaikka rakennusalasta, niin on ollut niitäkin kohteita, että itse asiassa parhaillaankin meillä semmoinen kohde tällä hetkellä, että taloyhtiön puheenjohtaja hoitaa kilpailusta ja me konsultoidaan vaan tarvittaessa. Että nämä on ihan kaikki mahdollisia, mutta on kuitenkin sen verran erikoishommista kyse yleensä tämä maalämpö, että jos ei ole tuttu urakkari, niin kannattaa käyttää jotain kuka on kokeneempi niissä. Ja tässä muistellaan taas, että halvin ei välttämättä ole halvi ja kallein ei ole välttämättä paras. Eli selonottoneuvottelut auttaa vähän noita tonkimaan läpi niitä tarjouksia sitten. Joo, sitten tästä erillis- ja KVR-urakka, eli nämä on tämmöiset hyvin karkeasti 2 ehkä eniten, mikä omalla työpyydällä ainakin näkynyt. Ja tuo erillisurakka, niin siinähän enemmän tuolla tilaajan puolella noita velvoitteita, ja erillisurakka tarkoittaa käytännössä sitä, että se jaetaan vaikka siten, että tilataan tuo energiakaivokenttä yhdeltä urakoitsijalta ja sitten vaikka lämpöpumppulaitteisto ja putket yhdeltä urakoitsijalta ja sitten vaikka sähköistys yhdeltä urakoitsijalta, ja tämä on sitten tämmöistä tilaajan tehtävää, ja tilaajan ei välttämättä tarvitse tätä itse tehdä, vaan tilaaja voi palkata sen valvojan konsultin vaikka tekemään tätä kilpailutusta, että tämä erillisurakkain vaatii semmoista vähän enemmän projektinjohtotaitoa ja kokonaisuuden hahmottamista tilaajalta. Ja se myös tulee tilaajalle semmoista hieman yhteensovittamisen tarvetta sitten koko paketin kohdalta. Et se on todennäköisesti vähän edullisempi, kun siellä ei tule siellä semmoisia alistamisia urakoitsijalta toiselle. Et sieltä jää vähän ne välistä veetty 10 pinnaa pois urakoitsijan välistä, mutta se vaatii vähän enemmän sit tilaajalta. Se tietysti vaatii, jos siihen palkataan ulkopuolinen konsultti, jos tilaajalle ei ole omaa tämmöistä projektin vetäjää, niin se tietysti vaatii vähän rahaa, mutta kokonaisuus on todellisesti pikkasen halvempi.
Ja tässä on tuo loppukaneetti, mikä tuolla on edullinen joustava vaihtoehto, jos tilaajalla on riittävistä osaamista ja aikaa, eli vaatii tosiaan projektille määritellyn erillisen henkilön, joka koko pakettia valvoo sitten. Sitten meillä on tämä toinen puoli täällä, että KVR-urakka tarkoittaa sitä, että tässä soitetaan jollekin urakoitsijalle ja laitetaan suunnitelmat sille ja sanotaan, jos on näitä suunnitelmia olemassa. Jos ei ole, niin sitten annetaan vaan määritellyt, mitä pitää toteuttaa. Ja yksi urakoitsija sitten toimittaa tämän energiakaivokentän, lämpöpumput, sähköistää sen koko paketin. Ja tässä voi just tapahtua sitä, että se ei välttämättä esimerkiksi se lämpöpumppu urakoitse sitä energiakaivokenttää tee, vaan kun se saa tämmöisen tarjouspyynnön, niin sit soittaa seuraavalle urakoitsijalle ja kysyy, että no paljon te teette minulle tämmöisen kaivokentän tähän kohteeseen, ja se on sitä alistettuna, että on tilaajan näkökulmasta vähän helpompi ehkä, kun siinä on yhteishenkilö ja sitten yksi henkilö sinne urakoitsijaan päin, mutta se on todennäköisesti vähän kalliimpi, ja nuo vaikuttamismahdollisuudet on vähän rajallisemmat. Ja sanoisin, että etenkin jos se suunnittelukin vedetään tuohon KVR-urakkaan mukaan, niin siinä pitää olla tosi tarkkaa, että ne on sitten niin hyvät ne suunnitelmat siellä myös, mitä se urakoitsija sitten esittää, ja että se dokumentointi jää sille kiinteistölle semmoiseksi, sitä voi hyödyntää jälkeenpäin, ja että se huolto ja kaikki onnistuu, että jonkun tuossa pitää niitä välissä tulkita niitä suunnitelmia, joko tilaaja itse, jos on ymmärrystä, tai sitten taas ulkopuolinen valvoja esimerkiksi. Ja tuolla tuo loppukaneetti taas, että helpompi tilaajalle, mutta maksaa enemmän ja tuo vähemmästä vaikuttamismahdollisuudesta siellä alkumetreillä. Ja sitten kun ollaan valittu urakkamuoto ja ollaan valittu se urakoida, niin sen valitun urakoitsijan kanssa laitetaan ne tarvittavat sopimukset ja sovitaan siitä toteutusaikataulusta. Ja riippuu vähän tuosta urakkamuodosta, että minkälaisia velvoitteita siellä urakoitsijalla on, ja riippuu myös vähän mitä ollaan sovittu vastuista, eli tämä nyt palataan takaisin vähän sinne kilpailutusvaiheeseen ja niihin tarjousmateriaaleita, että siellä tarjousmateriaaleissa voidaan velvoittaa urakoitsijaa ottaa jotain vaikka työturvallisuusvastuuta tai jotain tämmöisiä omille kontilleen niin sanotusti, mutta mitenkään ei saa kaikkia velvoitteita sinne urakoitsijoille, että ei ole mitenkään tarkoitus kyykyttää urakoitsijalla ei kauhealla listalla, vaan se on aina semmoista yhteispeliä, että urakoitsija vastaa joistain asioista ja sitten tilaajalle jää aina joitakin vastuita sieltä, mutta ne on hyvä siellä alkuvaiheessa sopia, että se ei kesken projektin olekaan silleen, että hei, meillä olisi pitänyt olla esimerkiksi työturvallisuus vastaava täällä ja meillä ei nyt tällä hetkellä semmoista ole, niin sitten se on tosi ikävää kesken projektin käydä niitä säätämään edes ja takas. Ja valvontaa. Ja tämä valvonta, kuten aikaisemmin mainitsinkin, niin tämähän on ihan tilaajan edun valvominen, mutta se taas pitää muistaa, että valvojan ei ole tarkoitus mitenkään kyykyttää urakoitsijaa, vaan se pitää olla siellä kentällä semmoista yhteispeliä ja minun henkilökohtainen mielipide tähän valvojaan, että valvojan pitäisi olla semmoinen henkilö, kenelle kuka vaan siinä projektissa voi soittaa, että hei, mikäköhän homma on tämmöinen, tuli tämmöinen joku ongelma, että mitä tämän kanssa voitaisiin tehdä, että on vähän semmoinen isoveli-hahmo siellä työmaalla. Ja työmaallahan tulee noita yllätyksiä, että kaikkeen ei voida varautua, eikä ole mikään järkeäkään varautua kaikkiin mahdollisiin asioihin, ja niihin pitää sitten reagoida tarpeen mukaan mahdollisimman kiireellisestikin ehkä, että ei jää roikkumaan ja työmaa puksuttaa eteenpäin. Ja vaikka valvoja toimii minun mielestä semmoista isovelihenkilönä siellä, niin se on kuitenkin se tilaajan etu siellä. Katsoa, että ne mitä ollaan sovittu siinä urakkosopimuksessa, ne tehdään kaikki lait ja asetukset huomioon ja että saadaan sille tilaajalle se koko elinkaaren aikainen hyvä laitos.
Joo, tuossa oli tämän kertauksena viimeinen pallero, niin voidaan mennä seuraavaan siitä sitten. Käyttöönotto, erittäin tärkeä vaihe, että käyttöönotolla varmistaa, että se järjestelmä toimii niin kuin se ollaan suunniteltu. Ja siellä kaikki laitteet toimii niin kuin ne pitää, ja sieltä saadaan kaikista laitteista saadaan niin kuin ne tiedot ulos ja mittausdatat, mitä ollaan niin kuin suunnittelussa sovittu tai asiakirjoissa sovittu, että sieltä saadaan, että niin kuin etenkin aina kun puhutaan lämpöpumppulaitteistoista, niin tämä käyttöönotto on tosi tärkeä. Ja tämä palvelee täysin sitä tilaajaa. Tämä on semmoinen eka kohta, missä voidaan huomata semmoista niin sanottuja piilovikoja laitoksissa. Eli että se homma ei toimi. Voi olla vaikka semmoinen, että joku asetusarvo on vähän pielessä, tai vaikka pitäisi olla 0–100 joku, niin saattaa olla 100–0 se asetus. Eli se on niin kuin nurinkurin, mikä voi tarkoittaa sitä esimerkiksi, että vaikka tulee se talvi ja kovat pakkaset, niin meidän sähkökattila toimiikin väärin perin jotenkin sen säätö tai lämpöpumpun säätö vaikka sähkökattilaan nähden, mikä tekee sen, että se sähkökattila huutaa täysiä talvella, mikä aiheuttaa suuria sähkölaskuja ja se taas aiheuttaa suuria kuluja. Kaikki tietää, että talvella sähkö on kalliimpaa kuin kesällä. Niin jotain tämmöisiä, niin tämä on se ensimmäinen kohta, milloin nämä käytännön virheet huomataan siellä. Ja tämän käyttöönoton tekee valvoja tai joku erikoistunut konsulttisuunnittelija. Nämä riippuu vähän kohteista, missä on itse ollut mukana, niin ollaan tehty tosi paljon itse niin suunnittelijan roolissa näitä, koska on kuitenkin vähän ehkä parempi se tietämys siinä kuin perusvalvojalla. Lasken itse lämpöpumppukohteet niin kuin erikoiskohteeksi talotekniikassa, ettei ole mitään maailman yksinkertaisempia. Jos on vaikka tottunut tekemään pelkästään tatevalvontaa, niin lämpöpumppumaailma voi olla hieman vieras, mutta se taas riippuu täysin henkilöstä, kun siellä on. Jotkut tietää kaikista kaiken ja osaa ottaa käyttöön tämmöisetkin laitokset. Joo, sitten on tämä takojan huolto ja seuranta. Tämä on semmoinen seuraava steppi, millä havaitaan niitä piilovirheitä. Tai ei välttämättä piilovirheitä, mutta virheitä, mitkä on tosi vaikea havaita siinä työmaa-aikana. Ja tuo takoaikahan on tyypillisesti 2 vuotta. Ja tuossa olisi hyvä seurata, jos ei koko takuajan, niin vähintään niin kuin 1 lämmityskauden ja 1 jäähdytyskauden ajan, eli vuoden ajan, että miten se laitteessa toimii, ja sillä varmistaa, että se toimii sillä suunnitellulla tavalla. Ja tässä on niin kuin tyypillisesti tässä tehdään myös semmoista niin kuin energiaseurantaa sitten samalla, millä saadaan varmistua myös sinne niin kuin energiakaivopuolelle, että me ei rasita sitä kenttää sen enempää, mitä me ollaan suunnitteluvaiheessa suunniteltu. Eli jos meillä yhtäkkiä sanotaan, että ollaan tehty vaikka joku uudisrakennus, ollaan tehty joku energiasimuloitus siihen, sanotaan, että se on vaikka 500 megawattia vuodessa pitäisi kuluttaa, mutta se kuluttaakin yhtäkkiä 750 megawattituntia vuodessa, niin me on rasittaa kaivokenttää huomattavasti enemmän, mitä me ollaan ajateltu siinä. Ja siinä vaiheessa pitää käydä niin herätyskellot soimaan, että hei hetkinen, että näinhän ei tätä suunnitteluvaiheessa sovittu, tai oltu suunniteltu, vaan pitää käydä miettiä, että pitääkö tämä kaivokenttä rajoittaa tehoa, esimerkiksi porata lisäkaivoja, että me saadaan se elinkaarihomma toimimaan. Ja tuo 2 vuotta, mikä on tuo tyypillinen, niin siihen kuuluu sitten kaikki nuo laitteistovaihot urakoitsijan toimistossa, että menee joku rikki, tai jos vaikka lämpöpumppu hajoaa, niin ei saattaa olla 5 vuottakin tuo takuaika, niin sitten se kuuluu ihan valmistajan takuihin, ja ne kuuluu tuohon urakoitsijan vastuihin vaiheella sitten. Ja noita huoltoja tehdään sitten 1 kappale vuosi 2 vuoden ajan. Takojen huolto on yleensä, siellä katsotaan liian erottimet läpi ja tämmöistä vähän putkiosaa näperellä auki jo, että kylmäainevuotoja tehdään tai siis tutkitaan, on kylmävuotohälytyksiä. Ja sitten itse seurantaa, sitä voi tehdä etänä, eli siellä ei tarvitse jonkun istua siellä lämmönjakohuoneessa nakkipiilossa, vaan ihan niin kuin selaimen
välityksellä voidaan katsoa, että ne arvot toteutuu siinä, eikä pumput mene koko ajan hälytystilaa. Tyypillistä seurantaa tekee se urakoitsija myös ainakin jollakin tasolla. Minimissään sille tulee yleensä ne hälytystiedot siitä, mutta sitä olisi hyvä myös sen tilaajan edustajan toimesta tehdä, joko tilaaja itse tai sitten joku konsultti, kuka tekee tätä seurantaa, niin saadaan ne pikkuviat sieltä pois siinä takuaikana. Ja sitten kun se 2 vuotta ollaan pyörinyt siellä laitos, niin ollaan saatu kaikki pikkuviat korjattua, jos siellä on semmoisia, ja sitten voidaan olla aika huoletta, että se toimii seuraavat 15 vuotta siellä pyörii hyvin. Voidaan mennä seuraavaan diaan. No sitten päästään jo tähän mainollispuoleen, eli miksi valita Enersys ja Rototec, ja nostettiin jotain pointteja, eli ainakin yksi suuri etu on se, että miten suurista suunnittelu- ja konsultointitoimistoista, niin Rototec ja Enersys keskittyvät nimenomaan maalämpöön, se on meidän erikoisosaaminen, ja meillä on vuosikymmenen kokemus, ja löydetään sen avulla sitten näihin haastavimpiinkin erikoiskohteisiin kustannustehokkaita ratkaisuja. Ja varsinkin Enersys, että jos huomataan, että vaikka maalämpö ei ole mahdollista tehdä sinne kokonaisuudessaan niin kuin 100-pinnaisen energian tuotantoon, niin löytyy sitten muita tukevia energianlähteitä sinne varmasti. Tosiaan se hyvin suunniteltu kokonaisuus, niin se maksaa itsen takaisin toteutusvaiheessa. Ja mulla on tuossa myöhemmin vielä yksi esimerkkikin siitä. Ja kokeneet yhteistyökumppanit niin mahdollistavat terveyshankinnan ilman stressiä, eli meidän kanssa kun tehdään yhteistyötä, niin se kynnys siihen erillishankintaan toivon mukaan madaltuu, eli meillä on hyvä projektinjohto, meillä on laatu- ja turvallisuusvalvontaa, meillä on tuo hanke- ja sidosryhmäviestintä erinomaista, ja myöskin tuo dokumentointi ja raportointi ja muutenkin vastuullisuusasiat on hoidettuna vimpan päälle. Eli vastuullista ja kestävää geoenergiaa ilman yllätyksiä. No tässä on sitten vähän ehkä enemmän Rototecia varten eikä niinkään Enersystä, vaikka Enersys onkin tässä meidän niin sanotusti alakerrassa. Meiltä saa siis samassa talosta niin suunnittelua, konsultointia kuin myös sitten sen kaivokentän poraukseen liittyvät urakoinnit vuosikymmenien kokemuksella. Ja nimenomaan tämän kokemuksen ansiosta niin suunnittelemamme ratkaisut ovat toimivia myös tosielämässä. Eli tiedostamme ne kentällä tapahtuvan työn vaatimukset ja osaamme jo suunnitteluvaiheessa ottaa nämä asiat huomioon. Eli meille tämmöiset erikoisvaikeat kohteetkin on ihan arkipäivää. Esimerkiksi tämmöiset parkkihallikohteet tai ahtaat kaupunkitontit, niin ne harvemmin ovat mitään esteitä. Ja meiltä löytyy kyllä erilaisia ratkaisuja, vaikka sitten porataan tämmöisiä keskisyviä kaivoja tai tehdään hybridikaivokenttiä. Ja Rototec antaa siis meidän mitoittamille ja suunnitelluille kohteille 10 vuoden suunnittelutakuu. Eli se nyt on siihen niin kuin kaivokentän puolelle, eli Enersyshän hoitaa sen lämpöpumppupuolen tai talon sisäiset tekniikat ja Rototec sitten taas pihalla tehtävät suunnittelut. Olemme valtakunnallinen toimija. Meillä on iso ja monipuolinen porauskalustofliitti. Ja meiltä niin onnistuu jopa sitten tämmöinen päästötön sähköinen poraaminen. Vielä ei olla toivottavasti päässyt sitä kokeilemaan, mutta niin kaupallisesti, mutta semmoinen on mahdollisuus. Ja meidän porauskalusto toimii näillä vaikka Nesteen MyDieselillä, eli silläkin tavalla pystytään taklaamaan päästöttömyyttä. Esimerkiksi omistajana vastuullinen ja vakavarainen pääomasijoittaja, eli turvallisesti voi meiltä kyllä tilata meidän firma ei tästä pienistä hankaluuksista tipahda. Tässä on sitten tämmöinen esimerkki. Mä tykkään tuoda esimerkkien kautta vähän tätä, että kuinka paljon säästöä siinä urakointivaiheessa voidaan saada sillä, että tehdään suunnittelu kunnolla. Tässä on tämmöinen esimerkkikohde. Tämä on tämmöinen vähän niin kuin suurempi kompleksi. Tässä on niin kuin, tämä on koulukohde, ei ehkä nyt ihan taloyhtiökohde, mutta tavallaan se kaivokenttä suuruusluokka vastaa nyt semmoista suurempaa kerrostaloa
sitten useampia pienempiä kerrostaloja, jossa on tämmöinen lyhyellä tontilla yksi lämmönjakohuone, mutta tässä nyt on esimerkki yhdestä suunnitelmasta, mikä on tehnyt sitten joku muu suunnittelutoimisto kuin Rototec, ja se on muutamia virheitä, mitkä mä oon nostanut. Tässä vaikka ei ole varauduttu nyt mihinkään ongelmiin, eli varakaivoja ei ole merkitty. Tämä usein kuitenkin saattaa tulla haaste porausvaiheessa, ja on aina hyvä varautua siihen siirtämällä varakaivoja. Tämä on aika klassinen myöskin virhe tehty, eli kaikki piirretyt kaivot porataan suorana, joka yleensä nostattaa kustannuksia. Siellä tarvitaan paljon enemmän vaakaputkea ja paljon kaivuuta. Ja tässäkin tapauksessa niin kentän painehävy on tosi epäbalanssissa, eli täällä on pitkiä vaakaputkireittejä ja ei ole ehkä ihan nyt optimaalisesti suunniteltu. Ja sen lisäksi vielä 3 kaivoa on siirretty tuollaiseen metsään, eli siellä on sitten raivata hieman puustoa pois, mikä aina on ikävää, kun se vaikuttaa sitten ihan niin kuin luonnontilassa olevaan kasvustoon. Ja tässä on sitten niin kuin meidän paranneltu suunnitelma, eli me ollaan hyödytetty noita kallistettuja kaivoja. Sen avulla me ollaan saatu tiivistettyä vähän työmaa-aluetta, eli vaurioitetaan vähemmän olemassa olevaa metsää. Sinne ei itse asiassa olla jouduttu laisinkaan mennä meidän putkien osalta. Ollaan lisätty varakaivoja siihen. Ollaan saatu vaakaputkituksesta paljon yksinkertaisemman. Ja sen avulla myöskin tämä kenttä on suunniteltu tasapainoiseksi. Eli siellä ei sitten tarvitse kovinkaan paljon sitten näitä säätöventtilejä lähteä säätämään. Ja siinä nähdään sitten, että mikä se euromääräinen säästö on, eli 15 000 euroa alvi nollana tuli säästöä tässäkin kohteessa, eli 10% suurin piirtein, ja 10% on ainakin mun kokemuksen mukaan aika semmoinen perinteinen säästö, mitä me saadaan näissä urakkavaiheissa, kun tehdään se suunnitelma vähän järkevämmäksi. Ja näkemykseni on ainakin se, että nämä on paljon helpompia toteuttaa, että tämä aiheuttaa vähemmän haittaa myöskin sitten näille talon asukkaille. Tässä oli meidän aihe. Meillä on muutamia hyviä kysymyksiä tullut tänne, johon meillä on hyvin aikaa tässä nyt vastata. Ja on Tommille kysymys, että mitkä seikat johtavat ensisijaisesti kompressorin ennenaikaiseen väsymiseen puutteellisten lähtötietojen tai suunnitteluvirheiden vuoksi? Joo, hyvä kysymys. Kompurallahan niin tyypillisesti, mikä sitä rasittaa, on se käynnistys. Käynnistys ei niinkään käyntiajat. Eli se käynnistyskerrat pitäisi sit olla siis mahdollisimman vähäiset. Ja tämä jotenkin me itse huomannut, että on jotenkin niin pienissä kohdissa, mitä pienempi kohde, niin sitä vaikeammin se voi olla saa. Tai toisin sanoen, että jos meidän niin kompressorin teho on tosi suuri prosentuaalisesti verrattuna siihen lämmitystehon tarpeeseen. Eli mitä sieltä tulee, niin siellä on niin varaajan tilavuutta voi olla. Ja että jos on varaajatilavuudet on määritelty väärin, ollaan koettu ns. Säästää siinä varaajan tilavuudessa, niin sitten se kompressori ei pysty käymään tarpeeksi kauan. Tai jos sitä ei olla huomioitu, tämä nyt on niin vähän ehkä isompi lämpöpumppukohteisiin sitten taas. Välikelit on tosi hankalia, jos siellä on niin yksi iso lämpöpumppu kohteessa, ja niissä välikeleillä sitten on yleensä, tai kesäaikaa, on se lämmityksen tarve on tosi pieni. Ja sitten kun meillä on iso lämpöpumppu, mikä tarkoittaa, että se kompressori käy semmoisia pätkäkäyntejä, jos sitä ei olla huomioitu sitä kompressorin niin minimiosatehoa, niin se on toinen asia, mikä tulee silleen esiin silloin tällöin aina, että ei ole huomioitu sitä välikelien tehon tarvetta verrattuna siihen kompressorin tehoon. Kiitos. Sitten toinen kysymys, mikä on yleinen elinkaariodote maalämpöjärjestelmille, ja jos sä Tommi pääset eka vastaamaan sen laitteiston osalta, mä voin vastata sitten kaivokentän osalta. Joo, meillä on yleensä
meillä on niin kuin monia komponentteja siellä lämmönjakohuoneessa, että yleensä tämmöisiä varaajia ei tarvitse vaihtaa mihinkään edes 20 vuoden aikana, mutta sitten meillä kaikki, mihin menee vähän sähköä, niin niille ollaan yleensä laskettu semmoinen 15 vuotta, niin kuin, milloin se sanertaa uudestaan. Eli kun tehdään niitä elinkaarilaskelmia, niin meillä on lämpöpumpus aina niin kuin 15 vuoden kohdalla se, että se ollaan uustaa se lämpöpumppu. Mutta se koskee sitä lämpöpumppua itsessään, että yleensä niin kuin kiertovesipumppuja, eli mitkä kierrättää sitä nestettä siellä lämmitysverkostossa, ne on hyvin paljon halvempia, niitä ei edes huomioida siinä sitä vaihtoa, koska ne kestää yleensä yli 20 vuotta. Ja sitten varaajat, niitäkään ei huomioida niin elinkaarilaskelmassa, koska ne kestää yli 20 vuotta siinä. Ja sitten taas sen maalämpökentän osalta, niin tavallaan tässä voidaan niin ajatella, että se on ikuinen. Kaivot, mitkä porataan sinne, niin nehän nyt ei miksikään mene, mutta siellähän nämä kollektoriputket, vaakaputket ja ylipäänsä kaikkihan on pitkältikin niin muovissa tehtyä. Muovi on erittäin kestävää, se ei oikein tahdo maatua. Eli siinäkin on valmistajien mukaan niin yli 50 vuoden käyttöikä voi jopa olla, että päästään ennen 100 vuoteen asti ennen kuin mitään siinä niin kuin muovissa niin kuin heikkenee merkittävästi tai menee rikki. Sitten jos taas ajatellaan sitä mitoituspuolta, eli paljonko energiaa sieltä voidaan ottaa, niin yleisesti ottaen nämä kentät simuloidaan 25 vuoden simuloinneilla. Tässä niin kun ajatellaan sitä, että ilmasto kun muuttuu koko ajan, se kuormitusprofiili, mikä menee sinne kaivokenttään, niin se muuttuu, kesät lämpenee, viilennystarve suurenee, talvet lauhtuu, eli vaikka se keruunee sitten jonkin verran, tässä ainakin ensimmäisen 15 vuoden aikana jäähtyykin merkittävästi, niin se myöskin tasaantuu. Eli tavoitteena on kuitenkin se, että siellä pystytään hyödyntämään sitä maalämpökaivokenttää, mikä on porattu, että jopa sinne yli 50 vuoden ajan, jopa 100 vuoteen asti. Tuossa tuli lisäkysymys tuosta kompressorielinkaari, eli kun puhuin siitä lämpöpumpun iästä 15 vuotta, mikä on laskennallinen, niin se on se kompressori siellä niin kuin menee rikki, jos on ollakseen. Ja pitää muistaa, että tämä on aina tämmöinen laskennallinen, että sehän saattaa kestää vaikka 20 vuottakin se, että ei se, mutta 15 vuotta on semmoinen perus, mitä käytetään noissa kompressori- kautta lämpöpumppulaitteissa, että sen se kestää. Mutta kiitos. Tämä aineisto jaetaan webinarin jälkeen, tai tämä aineisto ei, mutta tämä tallenne jaetaan. Ja tuosta pystyy QR-koodista lataamaan tuo meidän Genregia-opas, joka on tehty tässä muutama kuukausi sitten, ja siinä heittää aika kattavasti tietoa, ehkä monelle vähän jo ennestään tuttua tietoa, mutta jos maalämpö ei ole ihan niin tuttua, niin siitä ainakin saa erittäin hyvät alkutiedot. Minä kiitän omasta puolestani ja myöskin kiitän Tommia, että pääsit paikan päälle asiantuntijan roolissa kertomaan tarkemmin myöskin sen muun suunnittelun osalta, valvonnasta ja muusta. Kiitoksia kaikille minunkin puolesta.